Pääministeri Juha Sipilä, miten Suomen hallitus reagoi tähän Pariisin terrori-iskuun? No, tietenkin tämä on järkyttävä uutinen, tuli yöllä meille kaikille. Ollaan seurattu tilannetta siitä lähtien. Poliisi on kohottanut omaa valmiuttaan, samoin kuin rajavartiolaitos. Ja olemme olleet niin kuin informaation lähteillä sitten päivän ja katsotaan, että mitä tämä Suomen näkökulmasta tarkoittaa. Surunvalittelut on totta kai lähetetty tuonne Pariisiin ja Ranskaan ja samoin kuin Euroopan neuvoston jäsenenä ollaan tähän sitten reagoitu. Onko turvallisuustilanne täällä Suomessa nyt muuttunut? No, totta kai tämmöisessä tilanteessa poliisi on kohottanut valmiuttaan samoin kuin muut viranomaiset. Turvallisuusuhkaa tai luokitusta hieman nostettiin jo ennen tätä. Tässä yhteydessä ei ole tehty uutta arviota. Miten tämä tapahtuma vaikuttaa EU:n toimintaan ja tulevaisuuteen? No, totta kai Euroopan neuvosto on yhdessä tähän reagoinut. Ollaan yhdessä päätetty maanantaille minuutin hiljaisesta hetkestä. Ja totta kai tämä on hyökkäys Euroopan yhteisöä vastaan myöskin. Mutta tässä nyt ei ole mitään yhteyttä Suomeen todistettu, joten kyllä suomalaiset me saamme täällä rauhassa yömme viettää. Onko Ranskasta saatu tietoja, mikä siellä on arvio? Vieläkö noita iskuja on tulossa vai onko siellä ikään kuin siirrytty tällaiseen jälkivaiheeseen? No, kaikki näyttäisi nyt siltä, että jälkivaiheeseen on siirrytty. Kohta saan taas lisää tietoa siitä, että missä mennään, mutta tämä julkisuudessa on oikeastaan se kaikki tieto, mitä tuolta Ranskasta on tullut. ISIS on todennäköisesti tämän iskun takana. Millä tavalla tämä vaikuttaa Suomessa esimerkiksi näihin turvapaikanhakijoihin ja tähän turvapaikkakäsittelyyn? Ja ollaanko rajoja laittamassa nyt vielä tiukemmin kiinni? Totta kai tässä yhteydessä tätä rajavalvontaa tehostetaan ja mitä tulee turvapaikkahakijoihin, niin he ovat lähteneet näitä olosuhteita ja näitä iskuja sieltä Syyriasta ja Irakista muista maista pakoon tänne, että tämmöistä suoraa yhteyttä tässä ei ole, tai muuta yhteyttä ole. Onko tämän hallituksen ja presidentin tapaamisen tarkoitus päivittää tilannetta vai tehdäänkö siellä jotain päätöksiä? Tarkoitus on tämmöinen epävirallinen tapaaminen, jossa kuulemme viranomaisjohtoa siitä, missä mennään. Tässä päivän mittaan on pidetty useampi puhelinkokous ja nyt sitten kokoonnutaan vielä fyysisesti ja arvioidaan ja kuullaan tilannepäivitys. Onko vielä mahdollista, että rajavalvontaa tiukennetaan tai rajoja suljetaan, niin kuin jotkut maat ovat tehneet? No, kyllä tämä on samantyyppinen operaatio kuin muuallakin, eli rajavalvontaa on tiukennettu. Millä tavalla Suomen rajavalvontaa tiukennetaan? Satamissa ja lentokentillä Tornion alueella on tiukennettu rajavalvontaa. Miten arvioitte, miten nuo Pariisin iskut vaikuttavat tähän keskusteluilmapiiriin ja näihin turvapaikanhakijoihin kohdistuvaan epäluuloon, mikä nyt on ollut hyvin voimakasta jo tähän saakka Suomessa? No, tässä pitää muistaa, että juuri näitä olosuhteita, mitkä ovat nyt, joista on nyt sitten näyttää tuolla Ranskassakin, niin näitä olosuhteita pakoon nämä turvapaikanhakijat, jotka sotaa pakenevat, ovat lähteneet, että en näe tämmöistä suoraa yhteyttä tässä. Mutta totta kai me jokainen turvapaikkahakemus käsitellään huolella ja ihmisen taustat selvitetään. Se on päivänselvä asia. Onko tiukempaa nyt tuo kontrolli näitä kohtaa, joilla epäillään tai joilla niin epäillään olevan näitä kytkentöjä näihin terroristijärjestöihin? No, se on selvä, että ne selvitetään huolella joka tapauksesta riippumatta tästä tapauksesta. Se on päivänselvä asia. Miten arvioitte, vaikuttaako tämä Euroopan johtajien suhtautumiseen Schengen-sopimukseen jollain lailla iskut? No, Schengen-sopimus kaiken kaikkiaan on koetuksella tämän turvapaikkahakija maahanmuuttotilanteen takia, että tästä on keskusteltu käytännössä 2 viikon välein koko syksyn ajan ja kokoonnutaan todennäköisesti hyvin pian taas tämän asian tiimoilla sitten Euroopan neuvoston puitteissa. Onko mahdollista, että tämä tapaus kiristää entisestään turvatoimia ympäri Eurooppaa, eli että ihmisten vapauksia joudutaan puuttumaan, jotta turvallisuus taattaisiin?
No, turvatoimien tiivistämistä varmasti tapahtuu. Ranskassa on tehty toimenpiteitä, monissa muissa maissa, Suomessakin on poliisin valmiutta heti yöllä kohotettu. Mitä mieltä te olette tuosta Schengenistä? Pitäisikö se nyt kerta kaikkiaan vaan tässä kohti unohtaa? Schengen pitää saada kuntoon. Jos ei sitä saada kuntoon, niin ilman muuta sitten tulee rajatarkastukset sisärajoille. Se todettiin tuolla Maltan kokouksessakin, että ellei me saa tätä yhdessä kuntoon, niin sitten tulee toisia toimia tilalle. Mistä me tiedämme, että se on kunnossa? Siitä, että ulkorajat pitävät ja se toimii niin kuin Schengen-sopimuksessa sanotaan. Ja voidaan palata Dublin menettelyyn ja palautuksiin. Se on merkki siitä, että Schengen toimii. Mutta kaukana siitä tällä hetkellä ollaan. Miten arvioitte Ranskassa ja Pariisissa liikkuvien suomalaisten turvallisuutta? Meillä ei ole tiedossa, että suomalaisia olisi tässä menehtynyt tai loukkaantunut. Että tilannetta tarkistetaan koko ajan ja kohta kuulen siitä lisää. Hyvä, kiitos oikein paljon. Kiitoksia. Päästetäänkö